Aynen. Nyt niitä. Painblasters. No, näin naapin muu. Täytyy käydä ensiksi Aunomanilla. Voi olla, että mä kuvasin puhelimella sen videon. Tai kameralla. En tiedä vielä. Siis teemme erinen kameralla. En jättä nyt kuvata. Niin. Olen missin jo viikonloppuun tai merja tai en mä sitten varmaan lähteä himaan tai jotain muuta. Tai sunnuntai, mä en tiedä vielä. Jep. Kaunis ilma. Yep. En mä tiedä, miksi mä poistin vanhan kanava. Vois jättää nämä sarjat sinne ja sit aloittanut muistilla alusta. En tarvinnut poistaa niitä, mut meni jo. Mut mä lopetan tähän. Nyt etkää tilatkaa kommentoita mua.